Wow, I'm stupid. Fuck you. Wow. Wow. Ha! Niin siis me nähdään taas silloin 6. päivä, kun tulet sinne keskiviikkona. Joo, keskiviikkona. Vuoro! Wow. Se on siitä, mä en tiedä yhtään, mitä tiedä toimii. Wow. Mä oon Katariina Räikkönen ja mä oon 20-vuotias, valmistuin lukiosta tossa joulukuussa jo. Ja mulla on Tourette-syndrooma. Wow! It's obvious. No se on kyllä vähän obvious. Kun mä olin 16 eli 2018, mä olin hakenut semmoseen UVC-koulun kansainväliseen kouluun ja mun piti lähteä sinne sit seuraavana syksynä. Mutta sitten mä siinä lukion ykkösvuoden viimeisillä viikoilla aloin niinku nykiä, että mun olkapäät alkoi koulun ruokalassa nykiä ja mä en oikein ajatellut siitä mitään. Silleen niinku mä ajattelin, että se on jotain ohimenevää. Mut sit se vaan jatkuu ja jatkuu. Ja sit kun mua sanottiin lääkärissä, että se ei saattaa olla Tourette, niin mä niinku nauroin lähinnä, että ei varmaan oo, että se on sellainen kirosana. Se ei mulla silloin mitään kirosana just ollut vielä. Niin kuin kopralalia, joka tarkoittaa sitä kiroilua. Ja sit niin kuin siitä mä, no pikkuhiljaa se vaan paheni ja paheni. Mä en päässyt lähteä sinne Kostarikaan, vaikka mä olisin haudun. Mä siirrettiin sitä vuodella ensin. Ja sit sit selvisi, että mä en niin kuin pääse ollenkaan sinne, kun ne oireet vaan just jatkuu ja paheni. Mulla on toiminnallisia neurologisia häiriöitä. Ja Touretten oireet on niin kuin tikkejä. Eli tikka tarkoittaa tämmöistä pakkoliikettä tai ääntä. Eli mulla on aika monimutkaiset tikit yleensä. Että mulla on sekä niinku noita niinku tommosia yksinkertaisia tikkejä, mutta sit myös monimutkaisia. Ja sit niitä toiminnallisia neurologisia häiriöitä, niin ne on niinku sellaisia, että mä saatan esimerkiksi lösähtää, niinku, että mun koko keho menee ihan vielä, mä en pysty puhumaan. Ja tälleen se saattaa kestää 11 tuntia korkeimmillaan on kestänyt. Ja siinä mä vaan vakaan, enkä pysty yhtään liikkumaan, enkä puhumaan. Paitsi sit niinku hengittää ja silmät pystyy yleensä liikkumaan. Huora! Toiminnallinen häiriö voi olla melkein mitä vaan ja tikit voi olla melkein mitä vaan. Et ei ikinä tiedä, kun aamulla herää, mitä tänään sitten tulee. Et aina niinku toivoo, että ne niinku ei olisi niin pahat, mutta sitten kun ei voi koskaan tietää. Niin ei oikeastaan voi ennustaa sitä että mun tilanteessa. Et se voi olla, että ne vähenee tai sitten ne jatkuu ihan hamaan tappiin asti. Et monet sanoo, että Tourette ei voi parantaa ja se ei voi loppua, mutta niinku, sehän ei voi niinku, aivoista Tourette lähteä pois, mutta sun oireet voi vähentyä tai ne voi pahentua tai ne voi pysyä samana. Ja se on vaikea sanoa, että mitä siinä sitten käy. Aika hurjaa tuntui silloin päästä niinku Katarin tai lähettää Kataria niinku jonnekin muualle asumaan, kun hän selvästi niinku tarvitsi kamalasti apua, mutta kokonaan se itsenäistyminen jäi niinku tapahtumatta, kun oli tää niinku vanhempia hoivista. Hän tavallaan taantui silleen niinku taannut niinku. No kun mulla oli vauvatikkejä, niin sit se niinku oli vähän hankala, kun mä halusin itsekin muuttaa. No joo, mutta silleen tavalla, että sit niinku semmonen normaali nuoruus tavallaan vähän niinku meni parkkiin. No totta kai, eihän niin, se mikään ihmeellistä, jos yhtäkkiä sairastuu, niin nuoruus menee vähän silleen. Kyllä, mutta sit kun sä muutit niinku omilles, niin tuli niitä tavallaan semmosia luonnollisia haasteita siinä, että oli tavallaan se, piti kalustaa huone ja piti miettiä miten ja se oli, sai päättää niin, omia asioita. Musta oli tosi kiva, mä olin silleen tyytyväinen, että mä sain muuttaa niinku omilleen ja sit tommosen kuitenkin tuettua, koska kyllä nyt 20-vuotiaasta on silloin, 18, mutta kyllä nyt haluan niin kuin jotain itsenäistymistä silleen. Hä? Onko sä pouch? Jaska. Niin, et silleen ei halua niin kuin asua koko ajan vaan vanhempia. Tietenkään ei kukaan nyt silleen, vaikka olisikin tattis paljon apua. Mm. Niin on se sitten ihan eri, kun on kuitenkin silleen tavallaan oma koti. Kun tikoiret alkoi, niin jäin syksyllä sitten, jäin töistä pois. Jäin hoitamaan Katariinaa. Eli siinä sitten ei Katariina enää pystynyt käymään koulua, eikä pystynyt olemaan yksin kotona. Eli hän tarvisi niin kuin oikeastaan 24 tuntia vahtimista. Itse joskus miettii, että
olisinko vain neljän seinän sisällä, jos tämmöiset oireet olisi, mitkä Katarinalla on. Mutta hän onneksi on valinnut sen tien, että hän touhuaa ja tekee niistä oireista huolimatta. Mutta kyllähän tässä ollaan itketty ja kaikkea mahdollisia tunteita, kun me skaaloja käyty tämän sairauden takia läpi. Ja sitten myös itse koen niin, että kyllä monella, varsinkin näillä neuroepätyypillisillä ihmisillä, niin on paljon annettavaa tälle yhteiskunnalle, että on jopa ihan yhteiskunnallisesti huono juttu, jos erilaiset ihmiset suljetaan yhteiskunnan ulkopuolelle, eikä heidän potentiaalia käytetä. Kun myös muistin semmoinen reissu, kun menin mun tädin kanssa tonne tonne Viroon, ja sitten siellä mä niinku tein hirveästi kärryväliä koko ajan. Ja sitten se oli niinku semmoinen, mä ajattelin, että se voi olla niinku tikki, koska mä tein niin paljon niitä, että se ei niinku... Ja sama se, että mä pyörittelin silmiä, kun mua toruttiin, niin kyllä mä virkittelen sama. Tai en siitä, jos mua torutaan, mutta siis jos niinku joku tekee jotain tyhmää, niin mä pyörittelin silmiä. Mutta siis se, että mä ihmettelin, että miksi mulla oli aina vihaisia, että älä tee tommoista ilmettä, kun mä torutaan sua, niin mä luulen, että se on nyt tikki, koska mä en oikeasti olisi voinut osata niin nuorena pyörittää silmiä semmoisille asioille. Kun ei mulla olisi semmoista sosiaalista älykkyyttäkään, että mä olisin niinku tajunnut, että tässä voi pyörittää silmiä. Tämän jälkeen... Kyllä sen jälkeen palautetun oli tikki, koska mä olin aivan ihmeissään, että miten mä nyt mukaan tein väärin. Että niinku, jos mä niinku joku torumaan ja mun silmät vetin niinku tuonne ylöspäin, niin jotenkin kyllä sinne. Jälkikäteen ajatelluna sun naamassa oli lapsena tikkejä, mutta ei sitä, en mä silloin osannut ajatella. Eikä mä kaikki ne häirinnyt mun elämää mitenkään ei, sinänsä. Ei. Ja myös se, että onko tää niinku myöhempää kuvaa, et tää alkaa olla vähän niinku tämmöistä myöhempää. Niin mä muistan, kun mä tulin niinku yläkoulusta kotiin bussilla, niin siellä bussissa mun keho rupesi tekemään silleen niinku tämmöisiä liikkejä. Koska mä olin varmaan koulupäivän pidetellyt niitä mun minitikkejä, mitä silloin oli. Koska mä tulin kotiin, niin mulla oli täällä semmosia, että mä niinku tekisin vähän niinku siinä yhdessä musiikkivideossa semmonen tyttö tanssii ja se tekee semmosia ihmeellisiä käsiliikkejä ja tällaisia niinku, että naaman ympäri kädet menee tälleen. Niin se oli vähän semmonen, että se oli kans tikki. Mun tuli aina yksin kotoa ja sit mä kiljahtelin ja silleen niinku just yksin kotona. Et ne oli tosi pienen muotoisia niinku. Niin ja sit sä ala-asteella niin menit aina vessaan. Sä keksit, että sulla on vessahätä, kun sä et jaksa noin istua paikallaan tunnilla. Niin mä menin sinne käytävän tekemään kärrynpyöriin ja niinku, en mä välttämättä mennyt vessaan tai kävin siellä, mutta niinku se, niin, että et mä pystyn istumaan niin pitkään paikallaan kuin sulla. Keksit, että sulla on vessahätä, niin sä pääsit, vessahätä, niin pääsit niin, sitten tekemään kärrynpyöriin. Niin, tai pääsit vähän niinku tekemään, purkamaan energiaa sinne luokan ulkopuolelle. Mä en oikeastaan pitänyt sitä niinku kiljahtelua ja sitä semmoista niinku tärinää tai semmoista niinku pieniä liikkeitä niin mitenkään ihmeellisinä tai mitenkään ne häirinyt elämät tosi harvoin silleen, että ei niitä niin kuin, ne niin tullut niin silleen, niin kuin, että mä en ajatellut niistä mitään, että mä en, niin kuin, enkä mä kertonut niistä kenellekään. Sä ajattelet, niin että ne oli ihan luonnollisia. Niin mä ajattelin, että kaikki on semmoisia luonnollisia, että ainoa mitä mä oikeastaan niin ajattelin on se, että mulla on niin kuin, varmaan ADHD, niin sitten mä olin aika varma jo niin kuin, joskus ehkä 10-vuotiaana. Tällä hetkellä yhteiskunnassa tourette niin otetaan ihan hyvin, niin jos miettii menneisyyden verrattuna niin paljon paremmin, että ennähän niin joka ikinen meistä olisi jossain kellarissa tai niin jossain laitoksessa siirtyneen niin kauas pois muista. Mutta nyt on mennyt paljon parempaan suuntaan totta kai, mutta siinä on vieläkin se, että aika harva ihminen sinänsä touretesta tietää niin paljon, että mitä se sitten niinku oikeasti tarkoittaa, että me ei niinku voida niille liikkeelle mitään. Ja mun mielestä sen takia on niinku tärkeää tehdä sitä tietoisuutta. Ja myös se, että miten niinku kohdellaan, niin no esimerkiksi nepsylapset ei aina pääse niinku vammaispalvelun piiriin, vaikka he tarvitsisivat niinku sitä apua, koska heillä ei ole kehitysvammaa. Niin se on niinku semmoinen asia, että mun mielestä nepsylapset ja nuoret ja aikuisetkin tarvitsisivat niinku enemmän tukea siihen. Se on hyvin harvinaista, että moni niin kuin jää ihan avun ulkopuolelle ja eikä myöskään lääkäreille ole tietoa, eikä ensihoitajille hoitajille ole tietoa toiminnallisista häiriöistä tai touretesta tai tällaisista. Et ne on niin, kuin niin harvinaisia juttuja voi olla, että monet ei niin kuin edes tiedä niistä, vaikka olisi niin kuin alan asiantuntija. Niin aika monella kaverillekin on tullut sellainen vastaan, että on joutunut esimerkiksi menneen lääkäriin ja sitten selittää itse, mikä tourette on. Jos haluat tietää ja niin kuin ymmärtää sitä vammaisten ihmisten elämään, niin kysy vammaisilta ihmisiltä, mene juttelemaan. Ja niin kuin, siis silleen, niin kuin,
että me niinku ollaan olemassa ja ei niinku tarvitse tehdä mitään silleen, puhua meistä ja niinku yrittää puolustaa meitä niinku silleen, ilman meitä. Tai siis niinku, et niinku aina niinku ottaa mukaan ne ihmiset siihen, jos se asia koskee. Mun tulevaisuudelta mä niinku odotan ja toivon paljon asioita, että just sitä omaa perhettä ja semmoista, että mä saisin kouluttautua siihen alaan, mihin mä haluun ja saisin tehdä töitä silleen, mistä tykkään. Ja pystyisin tekemään kaikki asiat, wow! Vaikka mulla onkin tourette. Ja toisaalta sitten taas mä myös oon vähän huolissaan tulevaisuudesta silleen, että mitä se tuo tullessaan, että pystyisikö me tekemään ensinnäkään itse noita asioita ja vielä semmoinen maailmantila on kuitenkin tosi epävakaa. Kumpi mahtaa olla enemmän sekaisin mun aivokemiat vai tämä maailma? Kyllä mä niinku odotan tosi paljon sitä tulevaisuutta kuitenkin silleen ja toivon sitä, että pystyisi niinku helpommin olemaan itse itsenäisesti ja tekemään kaikki juttuja, mitä nyt ei ole ehkä pystynyt tekemään.